Se on lasten laulu. Ja se sanoo, kun tarvii valita Cucara macara títere fue, yo no fui, fue tete, pégale, que este merito fue. Ja sitten sä valitset sitten se kumppani tai kaveri. Okei. Mutta se on niin lähellä suomen kielellä se Cucara macara. Okei. Hola, ¿cómo estamos? Tässä me ollaan, että Tuija on kanssa. Mitä kuuluu? Hyvä, kiitos. Muy bien. No niin, hyvä. Tässä meillä on, että joku puhuu espanjaa. Me järjestetään meksikolainen musiikki-ilta, eli meksikolaista ruokaa suomalaisittain ja musiikkia. Mun miehen bändi soittaa tänään. Heidän nimi on Susikuu. Joo, ja keskustelemme myös Jeffin kanssa just äsken, että missä me ollaan. Tämän paikan nimi on Visahovi. Visahovi. Huomasin, että se on ihan niin iso ja ehkä, I don't know, voi olla 80-vuotias vanha talo, I don't know. Tämä on lähellä 100 vuotta. 100 vuotta? Ja tämä on alun perin ollut koulu. Okei. Täällä on koulutettu kananhoitajia. Kananhoitajia? Se oli semmoinen ammatti vai mikä se Joo. Okay. No hei, 100 vuotta sitten. Joo. Kanoja oli ja muutakin kalkkunoita, kanoja, ankkoja. Ja normaalisti te järjestää, että joku teema, joku ilta tai joku viikonloppu tai miten se toimii? Meillä on talvisin on ollut sillain, että meillä on kerran kuussa makumatka musiikkiin. Meillä on ollut teemana rockia, bluesia, soulia ja nyt päätettiin laajentaa sitten eri maanosiin. Ja ensi viikonloppuna meillä on makumatka keskiaikaan. Wow, toi kuulostaa ihan hienosti. Mä tykkään hirveästi sitä se keskiaikaan. Moi! Mitä kuuluu? Ihan hyvää. Töitä. Jussi Metsäporo, moi. No, mitä sä teet tällä hetkellä? Oman reseptin mukaan maissi omena ananassalaatti. Tai kuulostaa ihan hyvältä. Ja miksi päätit valmistaa meksikolaisen ruokaa Hämeenlinnassa? No meillä on ehkä kerran kuussa meillä on aina joku bändi, joka soittaa jonkun tietyn maan musiikkia ja sitten tehdään tietyn maan ruokia. Meillä on ollut Italiaa ja meillä on ollut vähän kaikkea ja nyt on Meksiko. Tai kuulostaa ihan hyvältä. Oletko käynyt Meksikossa? Ei valitettavasti en. Ei ole rahaa. Mä oon kokki. Pitäisi käydä. Tulisi ihan hyvä inspiraatio sieltä. Niin pitäisi käydä. Täytyy joskus mennä kun saa rahaa. Miten kuvailisit meksikolaiset ruokamakuja? Mä en osaa niitä makuja kuvailla, mutta mä osaan kuvailla meksikolaista ruokaa. Meksikolainen ruoka on vähän sama kuin haukkaisit palan aurinkoa, palan kukkaketoa, jonkun runon, filosofisen pohdinnan ja samalla joku sun rakas halaa sua. No. Niin totta kai, se on semmoinen fiilis aina, että esimerkiksi mulla on, kun mä maistan tai syön niin tulinen chili, sen jälkeen se on semmoinen jäsite, mä oon sanonut, että se on se orgasmin ruoka, kun se tuli lähtee pois. Joo. Mikä on vaikeinta meksikolaisessa keitiossa? En osaa sanoa kyllä, eihän tää nyt kauhean vaikeaa. Sama kuin mikä tahansa keittiö, niin se on perusasiat kun on vaan kunnossa, niin ei mitään hätää. Ja mikä aineistossa oli mielestäsi oudoin? Oudoin? Mä en olisi nähnyt niitä kaikkia, koska mä en ole käynyt Meksikossa. Mä esimerkiksi tänään. Ei, nämä on kaikki mulle tuttuja. Kaikki tuttuja? Kaikki tuttuja. No niin, toi on ihan mä oon tehnyt monia kertoja. Ja minkä suomalaisen ruoan voisit yhdistää meksikolaisen ruokaan? Kaikki, koska suomalainen ruoka ei maistu. Mutta ehkä karjalanpaisti. Onko se syönyt sillejä? On syönyt, yes. Joku semmonen silli, mikä tulisi lime, chili, korianteri, joku tämmönen. No toi ihan kyllä hyvä, koska joskus normaalisti aina pitää ottaa oma salsan mukaan, jos haluaisin maistaa hyvää. Valmistatko itsellesi säännöllisesti meksikolaista ruokaa? Esimerkiksi kotona? Kotona ehkä kerran kuussa, 2 kertaa kuussa, mutta rouva ei tykkää. Jaa. Se on ihme. Se tykkää suomalaista ruoasta, ruskea kastike, nakkikastike, makaronilaatikko. Mä söisin tällaisia. Niin. All right. No, kiitos paljon, että
Jatka vaan. Kiitos teille. Ja näkemiin.